Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found, was blind, but now I see. Was grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious deep that grace appeared, the hour I first believed. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me. In a echo love, His mercy rests, unending love, amazing. Shall soon dissolve like snow, the sun forbear to shine. But God, my shield and portion be, as long as life and yours, my chains. When we've been there 10,000 years, bright shining as the sun, we've been all these days to sing God's praise, than when we first become. Oikein paljon tervetuloa mukaan tämän sunnuntai Jumalan palvelukseen. Missä ikinä sä oot, mistä ikinä sä tuut, niin mä haluan toivottaa sulle armoa ja rauhaa. Alkuseurakunnan aikaa, kun apostolit lähetti kirjeitä seurakuntiin, niin he monesti toivotti siellä Jumalan armoa ja rauhaa ihmisten elämiin. Ja mä haluan rohkaista sua omistaa nämä asiat omaan elämään. Jumalan armo on aina suurempi. Ja hän lahjoittaa rauhan niille, jotka uskoo ja turvautuu häneen. Me saadaan pian kuulla meidän seurakunnan evankelistan Aimo Vallin puhetta. Mutta ennen sitä käydään vielä yhteiseen alkurukoukseen. Jeesus, kiitos tästä hetkestä. Kiitos siitä, että sä oot ikuinen Jumala, yläpuolella kaikkea, mikä on. Sinä olet. Alku ja loppu. Annetaan sulle kiitos ja ylistys tänä päivänä ja tässä hetkessä.
mä rukoilen, että siellä missä ihmiset tätä lähetystä kuuntelee, niin sais kokea sun läsnäoloa, sun rauhaa ja sun armoa. Siunaa toi Aimon puhe ja anna sen niiden sanojen tulla eläviksi meidän sydämille ja ohjata meitä eteenpäin meidän vaelluksessa. Aamen. Hyvää päivää ja Jumalan rauhaa teille jokaiselle. Tänäänkin on armon päivä ja pelastuksen päivä. Jeesuksella on vastaanotto ilman aikavarauksia. Minäkin sain 37 vuotta sitten tulla Jeesuksen vastaanotolle voimakkaassa synnin tunnossa ja sain vapauden. Elämäni tärkein ratkaisu, tämä valinta, ja suosittelen sitä jokaiselle. Ristiinnaulittu Kristus sovitti ihmiskunnan synnin. Mielessäni olet voimakkaasti tehdä Raamatun kohta. Tahdon lukea sen. Se löytyy täältä, ensimmäinen korinttolaiskirje. Paavali kirjoittaa toisessa luvussa itsestään näin. Kun tuli luoksenne, veljet, en tullut julistamaan teille Jumalan salaisuutta suuremmoisin puhein tai viisauden keinoin. Olin päättänyt olla teidän luonanne tuntematta mitään muuta kuin Jeesuksen Kristuksen ja hänet ristiin naulittuna. Olin luonanne heikkouden vallassa ja hyvin pelokkaana ja vapisevana. Puheeni ja julistukseni ei ollut inhimillisen viisauden suostuttelevia sanoja, vaan hengen ja voiman osoittamista, jotta teidän uskonne ei perustuisi ihmisviisauteen, vaan Jumalan voimaan. Kun Paavali tuli Korinttoon seurakuntaan ensimmäisen kerran puhumaan, niin hän korostaa sitä, ettei evankeliumi tarvitse inhimillistä eikä maallista viisautta tehokkuutensa perustaksi. Ja hän sanoo puhuvansa kaunistelematta suoraan, eikä pyrkinyt älylliseen loistavaan esitykseen, mutta kertoo, että hänen sanoissaan oli Pyhän Hengen voima, joka paljasti kuulijoille, että Paavalin sanoma oli Jumalalta. Paavali nimittäin halusi, että uskonne perustuisi Jumalaan eikä jonkun ihmisen ajatuksiin. Paavali sanoo myöhemmin korinttolaisille itsestään näin. Jumalan armosta minä olen se, mikä olen, eikä hänen armonsa minua kohtaan ole ollut turha. Ristiinnaulitun julistaminen ei ollut Paavalille mitään uutta, vaan se oli hänen tavallinen käytäntönsä. Hyvät ystävät, niin kuin tiedämme, Paavalin uskoontulo oli hyvin voimakas kokemus. Jeesuksen kohtaaminen muutti täysin hänen elämänsä. Ja Jeesuksen yhteydessä ylpeästä variseuksesta tuli nöyrä ja rakastava ihminen. Voimakkaan vaikutuksen tekee Paavalin kirjeissä ilmenevä sielunhoidollinen perussävy. Olipa kyseessä yksityiskirje tai kirje seurakunnille tarkoitettu, kirjeissä paljastuu
hengellisille lapsille herkästi sykkivä sydän. Paavalin puheessa oli vakuuttava todistus. Se ei johtunut hänen puhetaidostaan, eikä mistään hänen omista kyvyistään. Oikeastaan Paavalia ei pidetty minään erikoisen hyvänä saarnamiehenä. Mutta Paavalin puheessa vakuuttava todistus oli hengen voimasta. Pyhä Henki teki sanan eläväksi ja kosketti ihmisten omaa tuntoa. Ja Paavalin julistuksen kautta monet tulivat uskoon. Niin kuin tiedämme, Jeesuksen ristin kuolema oli ennustettu jo Vanhan testamentin profetioissa. Myös Uuden testamentin opetus perustuu uhrikuoleman todellisuuteen. Tässäkin tekstissä Paavali käsittelee asioita suorapuheisesti, kun hän sanoo: "Olin luonanne tuntematta mitään muuta kuin Jeesuksen Kristuksen ja hänet ristiin naulittuna." Jeesus kantoi syntiemme kuorman omassa ruumissaan, kun hän kuoli ristillä, jotta vapautuisimme synnistä ja saisimme uuden elämän. Iloisen uuden elämän Jeesuksessa Kristuksessa. Jeesus osoitti meille rakkautta loppuun asti. Pietari kirjoittaa ensimmäisessä kirjeessään toisessa luvussa näin: "Kristus itse kantoi meidän syntimme ruumiissaan ristinpuulle, että me synnille kuolleina eläisimme vanhurskaudelle. Hänen haavojensa kautta teidät on parannettu." Jeesus todella kuoli syntiemme tähden. Jumalan suunnitelmaan kuului tämä Jeesuksen kärsimys. On ääretön suuri rakkaus, kun se tapahtuu kärsimyksen kautta. Suunnaton kärsimys saavutti täydellisen voiton synnistä, kuolemasta ja sielujemme vihollisesta. Jumalan rakkaus on niin ääretön ja rajaton, ja sen tarkoituksena on pelastaa meidät. Puhuessaan Jeesuksen kuoleman merkityksestä Raamattu käyttää usein kahta sanaa, jotka kuvaavat hyvin asiaa. Nämä sanat ovat sovitus ja lunastus. Jeesuksen ristin kuolemassa tapahtui syntien sovitus. Sovitus on sijaisuutta, viaton uhri syyllisten puolesta. Vaikka koko maailma sovitettiin, maailma on edelleen pahan vallassa. Sovitus tapahtui ristillä, ei sydämessä. Mutta ristin sovituksen kautta avattiin tie sovituksen vastaanottamiseen sydämeen. Hyvä ystävä, anna sovittaa itsesi Jumalan kanssa. Ristiinnaulittu Kristus merkitsee myös lunastusta. Efesolaiskirje 1 ja 7 on kirjoitettu: "Meillä on lunastus hänen verensä kautta, rikkomusten anteeksi saaminen hänen armonsa rikkauden mukaan." Lunastusveri vuodatettiin ristillä, mutta lunastus sinetöitiin taivaassa. Meidät lunastettiin lain kirouksesta, tarkoittaa tuomiota synnin tähden. Jeesuksen ristillä suoritettu lunastukseen perustuu lopullinen lunastus. Jeesuksen omat, armahdetut syntiset Jumalan armosta, lopullinen lunastus taivaan kirkkauteen, ikuiseen loistoon ja iloon, ikuisesti Jeesuksen kanssa. Jeesuksen ristin kuolema merkitsi myös voittoa kirouksesta,
emme ole lain, vaan armon alaisia, armahdettuja syntisiä. Teemme syntiä, mutta synnillä ei ole ylivaltaa uskovan elämässä. Synti ei saa enää hallita kuolevaista ruumistamme. Anteeksi anto Kristuksen puolelta on niin valtava ja armollinen. Iankaikkinen elämä ovat Jumalan lahjoja, jotka otetaan vastaan armosta uskon kautta Jeesukseen. Tuossa alkutekstissä Paavali mainitsi myös, että puheeni ja julistukseni ei ollut inhimillisen viisauden suostuttelevia sanoja, vaan hengen ja voiman osoittamista. Evankeliumi, ilosanoma, siinä on edelleenkin voima. Ja Jumalan sana, täydellinen, pyhä Raamattu, se on meidän elämämme ohjenuora. Jumalan valtakunta ei ole sanoissa, vaan voimassa. Jumala on pyhällä hengellä voimalla voidellut Jeesuksen. Kristus on Jumalan voima ja Jumalan viisaus. Hyvät ystävät, meilläkin on runsas toivo pyhän hengen voiman kautta. Raamattu kehoittaa meitä, kysykää Herraa ja hänen voimansa. Ja myös, että ne, jotka Herraa odottavat, saavat uuden voiman. Toinen korintolaiskirje 5 ja 15. Hän on kuollut kaikkien puolesta, että ne, jotka elävät, eivät enää eläisi itselleen, vaan hänelle, joka on kuollut ja noussut ylös heidän tähtensä. Hän on ylösnoussut. Jeesus on ylösnoussut. Jeesus elää. Kristus on herätetty kuolleista. Kiitos Jumalalle. Tämä ennakoi kaikkien niiden lopullista voittoa kuolemasta, jotka kuuluvat henkilökohtaisesti Jeesukselle. Ristillä kuolleen ja mutta ylösnouseen vapahtajan armotyö, valtavan suuri ja rikas armotyö, antaa meille sovituksen ja lunastuksen. Kun ihminen antaa koko elämänsä Jeesukselle, hän saa voiman ja oikeuden tulla Jumalan lapseksi, niin Jeesuksen veri puhdistaa hänet kaikesta synnistä. Hän yksin voi avata ihmisen silmät näkemään asiat ikuisesta näkökulmasta. Jumala rakastaa meitä niin paljon, että hän haluaa vain hänen armostaan meidät on pelastettu. Miten ääretön suuri on Jumalan rakkaus ja armo meitä ihmisiä kohtaan. Luemme roomalaiskirjeen 10. luvusta. Jakeesta 8 näin. Sana on sinua lähellä sinun suussasi ja sinun sydämessäsi. Tämä on se uskon sana, jota me julistamme. Jos sinä tunnustat suullasi Jeesuksen Herraksi ja uskot sydämessäsi, että Jumala on herättänyt hänet kuolleista, niin sinä pelastut. Sillä sydämen uskolla tullaan vanhurskaaksi ja suun tunnustuksella pelastutaan. Sanohan Raamattu, ei yksikään, joka häneen uskoo, joudu häpeään. Ei tässä ole eroa juutalaisen eikä kreikkalaisen välillä, sillä yksi ja sama on kaikkien Herra. Hän on rikas antaja kaikille, jotka häntä avuksi huutavat. Sillä jokainen,
joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. Sana on sinua lähellä. Kyseessä on uskon sana. Sydämen usko. Lähellä sinua, sinun suussasi ja sinun sydämessäsi. Suu ja sydän sisältyvät niihin kahteen asiaan, jotka Paavali toteaa tässä askeleeksi pelastukseen. Ne ovat suun tunnustus ja sydämen usko. Suun tunnustuksen sisältö on, että Jeesus on Herra. Jeesus on Herra. Jeesus on minut pelastanut. Vielä luemme Efesolaiskirjeestä 2. luvusta. Mutta Jumala, joka on laupeudesta rikas, on rakastanut meitä suuren rakkautensa tähden. Hän on tehnyt meidät rikkomustemme vuoksi kuolleet eläviksi yhdessä Kristuksen kanssa. Armosta te olette pelastettuja. Jumala on herättänyt meidät yhdessä hänen kanssaan, asettanut yhdessä hänen kanssaan taivaallisiin Kristuksessa Jeesuksessa, osoittaakseen tulevina maailman aikoina ylenpalttisen runsasta armoaan hyvyydessään meitä kohtaan Kristuksessa Jeesuksessa. Armosta te olette pelastettuja uskon kautta, ette itsenne kautta, se on Jumalan lahja. Ette tekojen kautta, ettei kukaan kerskailisi. Sillä me olemme hänen tekonsa luodut Kristuksessa Jeesuksessa niitä hyviä töitä varten, jotka Jumala on ennalta valmistanut vaeltaaksemme niissä. Pelastus tulee osaksemme ilman omaa ansiotamme, kun uskomme Kristukseen. Uskoon on mahdollista päästä vain armosta ja lahjana. Siihen kuuluu omien suoritusten puuttuminen ja kieltäminen, sillä usko on lahja, joka annetaan Jeesuksen Kristuksen ristin kuoleman ja ylösnousemuksen kautta. Ristillä kuolleen, mutta ylösnouseen Jeesuksen armotyö, se on äärettömän suuri rakkauden työ. Kaikki se tapahtui meidän takiamme, jotta yhä enenevä armo synnyttäisi yhä useammissa runsasta kiitollisuutta Jumalan kunniaksi. Paavalin elämän päämäärä oli julistaa Kristusta ja hänet ristiin naulittuna. Hyvät ystävät, sama evankeliumi, sama ilosanoma, sama hyvä sanoma on voimassa tänään. Koska Jeesus elää, hän on ylösnoussut ja hän pelastaa. Pietari kirjoittaa, te, jotka olette uudesti syntyneet, ette katoavasta, vaan katoamattomasta siemenestä, Jumalan elävän ja pysyvän sanan kautta. Sillä kaikki liha on kuin ruoho ja kaikki sen kauneus kuin ruohon kukkanen. Ruoho kuivuu ja kukkanen parisee, mutta Herran sana pysyy iankaikkisesti. Tämä on se sana, joka on teille ilosanomana julistettu. Tämä on se sana, joka on teille ilosanomana julistettu. Pelastus on lahja ja saamme vastata siihen kiitollisuudella, ylistyksellä ja ilolla. Kiitos Jeesus siitä, että huomioit jokaisen tänä päivänä. Sinä olet pelastaja, parantaja, pyhällä hengellä kastaja. Kiitos siitä, että sinulla on vastaanotto, eikä tarvitse tilata mitään, varata aikaa, vaan sinä olet aina valmiina ottamaan vastaan. Kiitos Jeesus, että sinä olet voimallinen antamaan ystäville sellaisen rohkeuden,
että lähtee sinua seuraamaan. Antaa koko elämänsä sinulle, saa syntinsä anteeksi ja saa uuden elämän, aivan uudenlaisen elämän, joka tuo jo tähän elämään Jumalan apua ja siunausta ja varsinkin iankaikkisuus. Koska me tulemme kerran rajalle, me voimme kyllä monet elää siihen asti hyvänkin elämän, monenlaista hyvää, ilman Jeesusta. Mutta kun me tulemme sille rajalle, kun tämä elämä päättyy, niin Jeesus on ainoa pelastaja, joka voi meidät viedä armosta Jeesuksen Golgatan työn, ristin työn ja ylösnousemuksen kautta ikuisuuteen, iloon ja loistoon Jeesuksen kanssa. Hyvät ystävät, tahdon päätteeksi lausua Matti Nikusen toimittaman laulun sanat. Sinua siunata tahdon, jos olet väsynyt työstä tai levottomasta yöstä. Sinua siunata tahdon. Sinua siunata tahdon, jos joudut elämään yksin. Voit kulkea käsityksin. Sinua siunata tahdon. Sinua siunata tahdon, Herra sun kuormasi kantaa ja sinulle rauhan antaa. Sinua siunata tahdon. Sinua siunata tahdon lyhyen elämän ajan, kun ylität kerran rajan. Sinua siunata tahdon. Meren viiriksi muuttaa voit, näen sokeiden silmiinsä toit, ei vertaistas oo, ei kaltaistas. Valon sä tuot pimeään, nousemme tuhkasta taas elämään, ei vertaistas oo, ei kaltaistas. Puheen aikana sellaisia ajatuksia, että sä haluisit keskustella hengellisistä asioista tai jostain, mitä tuon puheen aikana sun sydämelle nousi kysymyksiä tai ajatuksia, niin mä rohkaisen sua. Mee meidän seurakunnan nettisivuille,
ja ota siellä rohkeasti yhteyttä työntekijöihin. Jos sä haluat, että sun puolesta rukoillaan tai haluat, että sun tukena rukoillaan, niin voit jättää rukousaiheen myös sinne. Nettisivuilta löydät myös tietoa siitä, että ensi viikolla me avataan pienimuotoisia tilaisuuksia ihan livenä. Joten käy tosiaan kurkkaamassa sieltä tarkemmat tiedot. Pian tuohon ruutuun tulee myös tiedot kolehdista ja mitä voit olla antamassa. Ja me halutaan vielä laulaa meidän Herran suurin. Hän on meidän puolellamme. Ja toivottaa sillä siunausta sun alkavaa viikkoa. Ja rohkeutta mennä rohkeasti Jumalan palvelijana siellä, missä sä kuljet. Jumala on meidän puolella. Jos hän on puolellamme, ei meitä estä mikään. Jos hän on puolellamme,